Ja vain, ja vain. Ja sunnuntai. Sunnuntai-ilta ja tota... Mihinkä sitä Bims jäätti? Joo, sillähän se tuli sitten... Perjantai- ja lauantai-välisenä yönä se... Lumitöihin se hälytys ja... Tuota... Yhden aikkoihin ja... Uomulla oli siinä 10 jälkeisen kotona. Siinä semmonen 9 tuntia ripiät, niin tuli kolan kanssa heiluttua. Ja kyllä minä nautin siitä. Ai ai, että minä nautin. Se on parasta tuotu. Ruumillinen työ. Eihän sitä kaikki tykkää, mutta... Ulinata tullut, vittu, joka asiasta, mutta se on. Kyllä keho kiittää, kun 9 tuntia lykittää tuosta tuota, märkkeä lunta, niin ai ai. Kylläpä nukutti sen jälkeen. Mutta tosiaan, kun se on tuota... Tää on paljon sitä lunta ja sitten se on semmoista märkkeä lunta, niin on se painavata, mutta... Kyllä se siitä sitten. Ensimmäiset tunnit, kun vittu en muistanut ottaa vettä mukaan tai juomasta, niin... Menkö siinä 6 tuntia heti ensimmäinen pätkä. Ja tota... Sitten kävin ostamassa kun kaappaakin, niin... Juomista ja... Banaania vähän, niin saa energiata. Kuntohan mulla ei tuommoisa kyllä lopu. Energiaa, taso rupesi. Energiat häviämään rupasta, niin... Tota... Mutta siitä se sitten tuossa jatkuu, kun saa nestettä kehkoa ja näin. Ja tuossahan se nimenomaan, niinku, nyt kun puhutaan paljon siitä, että mullekin, mitä on kommenttia tullut, että ilmasta työtä, no ilmasta ja ilmasta. Tuomassahan se nimenomaan työnantaja näkyy, se vaikka joskus palaakko sinut. Se näkyy, että kuka siellä tekee ja kuka ei. Ja jos se nyt pystymme tästä vaan palaakkoon sen, niin eihän sitä tiedä, onko se siellä 2 tuntia, 3 tuntia, vaan milloin se lähtee sitä helvettiin sitä kolaparresta. Tällöin sillähän se parhaiten näkyy, että kukaan siellä tekee töitä. Ja tehtiinpä mitä tahtoa, että kukaan ne työt tekee ja kenen jälkeen pitää korjailla sun muuta, niin... minä en ihan niin yksin, mulla ei ole ihan niin kappa se katse kuitenkaan, että minä en sitä näe niin, että se on ilmasta, enkä minä ajattele muutenkaan, että... Minähän saan monta sattoa enemmän nyt rahaa, kun minä olen harjoittelussakin, niin kuin että minä olisin pelkällä kelarahalla, niin ihan miten kukin haluaa ajatella asiaa. Mutta se nyt ei ihan niin yksinkertainen aina ole. Ja tuota... Mutta ei muuta noihin hommiin, ei tarvitse pelätä, kyllä niin hirveästi on tulijoita, kun se on pikkusenkin fyysisempi se homma, niin... Ei vittu mitään narinata, saatana. Ei niihin vaan, minä olen kuullut niin paljon, että ei niihin moni lähde. Ruppee itkettämään. Varsinkin sitten nykynuoriset on, että niin paska kuntoisia on. Minkälaista kuntoa tehdä mitään. Tuollakin kuulin tuolla kouluttaja sanoi, että sillä on joku tullut nuori, niin kuin se kouluttajalle harjoittelu, niin 50 tiiltä ollut, niin pitää nyt kantaa 3 minuutin kerroksen. Se on monta kertaa kysynyt, että nämä kaikki kopittaa kantaa. Ja tämän päivän aikana. No ei vittu, kun ensi joulunna kannetta. Ja semmoista on niinku, en minä ymmärrä. Toisaalta tarviiko sitä ihmetellä, että minkä takia niitä työttömiä on niin paljon kuin vittu valitettaa joka asiasta. Mikä ei ole hyvin. Valitettaa ylitöstä, valitettaa vittu siitä ja valitettaa tästä. Vittu, kun sinne töihin mennään, niin siellä tehdään ne työt ja ollaan pidetään turpa kiinni. Ja siellä ollaan vaikka ylitössä, se ei vaan aalta. Jos menee ylitössä, sitten se menee. Mitä vitun väliä. Ja just semmosia, että... Tuota... Työaika loppu... Kato, että on tarkalleen, joo, nyt on kello 4, niin minun pitää nyt lähteä, kun työkin. Niin ei semmoset, niin ne potkittaa vittu.
Ei semmoisia kukkaa kahtele saatu. Mutta semmoista se ei tahtoo olla. Mutta vittu, eikö tuolla minulla on vittu. Minua sillä haettu, että kukin tavalla, kukin tavalla. Ja mutta itse en tosi jänniä sitä niin, että ilmastyönet on näin, että minä nautin kyllä. Tällä hetkellä minä nautin. Tämä se on sitä elämää. Saapii olla semmoisen työssä, että sinä saapii liikkua ja raitti se ilmi. Suurin osahan siitä tuosta työstä on niin kuin olla, niin se on sitä ulkona ollut. Enää poispäin. Tuo työtakki, mikä mulle tuli, niin siinä tuli jopa paljon niin kuin kuuma, kun se on semmoinen se keli, että ei ollut pakkasta. Ja siihenkin tuon plussankin puolella ollut, niin vähän liian kuumakin mennäs tulee takissa. Mutta pakkasta kun on, niin on lämmin silloin, että niin hyvä takki silloin. Kengät pitää kyllä paremmin, varmaan en tiennyt minun turvakengät, saattaa olla, että onko ne vittu kesäomalle. Vittu, tää on pakkasilla varpaat jättyy samaan tien. Pitää jotkut semmoset kunnon varrelliset semmoset hommata vittu kunnon puutit saatana, että ei tule kylmässä. Vittu, kun ne varpaat jäättyy saatana. Mutta ei siinä mitään. Huomenna herätään tuossa kello 6. 6 kopi. Pitää sitä herätä jo 5:30 vähintään. Mutta 6:00 lähtee tuossa liikenteessä. Ja nyt näette, kun on ruvennut tuossa sulaa vettä tunkenut, niin melko liukka olosta. Varmaan joutuu hiekottelemaan huomenna tulla, että ei mummo kupsahtele nurin. Ja näin mikkästi. Mutta ei tässä mitään. Pukataan silloin videota, kun pukataan, niin eihän niitä samalla tahilla nyt mitenkään vittu, ei vittu. Samalla tahilla ei kyllä tule videota kuin ennen, että ei sitä jaksa varsin niin, jos tuolla töissä sitten viikonloppunakin on, niin yöt, niin yölläkin joutunut, ei vittu sinne jaksa tehdä kyllä. Mutta ei se haittaa. Sittenhän se muutto tosiaan, se muutto sinne tuossa kuun lopussa. Muuttohommat vielä. Kaikenlaista touhumista on. Mutta sieltä sitten uudesta paikasta voi tulla sillä enemmän videoita, että tullut taas uusi paikka ja näin. Ja esittelyä siinä, mitä siellä on ja kaikkea tämmöistä sitten. Touhumista. Katsellaan sitten, mitä siellä keksitään. Mutta ja kaikkea lämmitystä, takalämmitystä ja puuvideota tehdään puita, viedään puita liiteriin siellä ja ollaan ja yhdessä touhutaan. No me olemme YouTube-perhe, me touhutaan yhdessä. Tätä kaikki minun perhettä. Paskan vitu. No, kai se jotkut, joilla on se perhe sielläkin YouTubessa. Ihan. Eikä, siinä vittu. Ei se ole rikos ajatella näin. Mutta minä lopettelen nyt tähän ja lähden keittämään iltakaffetta. Se on hei hei!